Atta boy, you Oscar. Toinen menee, on no, hirveä vauhtia veti. Toinenkin menee tuolla. Mulla on kova sun. Näköiseltä. Joo, lähden hakee sitä. Se perää pelaa hitto muulia. Joo, mä lähden sen. Mä vyörittämään vaan. Antaa nyt sua sieltä. Täällä on enää ketä. Thank you.
missä se on, Jari? Oi, osu! Mä vaan siihen vähän passiin, mä kahtelen sitten suusta hyvän ammentin. Oikealle liikkuu taas. Ai et. Rauta Crespille vaan, eikö siis offerille? Kattia tosi lähellä. Sulla on lepäs tyhi. Ei oo kauan. Vittu!
kontilta. Älä herästä. Mihin ei?